24. heinäkuuta 1946. Oslo. Tuomiokirkon katolla. Kineetikko Thor Knudsenin ja lisensiaatti Paavo Omnituisen välinen keskustelu aiheesta ajatuksen liike-energian määritteleminen ympäröivän kontekstin avulla. Sanohan oppilaani, miten arvioisit liikkeen hyvyyttä? Oppiesi mukaan kaikki liike on hyvää. Yksinkertaistan hieman. Mitä suurempi liike, sen parempi. Isaac Newton määritteli liike-energian massan ja nopeuden avulla. E on puoli mv toiseen. Erinomaista. Tuo toimii luonnontieteen tasolla. Vaan miten analysoit ajatuksen liikettä? Samalla tavalla, käyttämällä ajatuksen massaa ja nopeutta. Mutta näiden määrittäminen on vaikeaa. Ei niinkään. Massa on ajatuksen kulttuurillinen paino. Ajatuksen poikkeama ympäröivästä kontekstista. Perinteisen fysiikan mukaan nopeus määritellään matkan ja ajan avulla. Ajatuksen käyttämä aika voidaan laskea näiden lakien perusteella. Mutta ajatuksen taittama matka määritellään sen läpikäymien yhteyksien lukumäärän mukaan. Luonnontieteessä väliaineena toimii aine itse, mutta ajatuksen väliaineena toimivat ajatusta eteenpäin välittävät ihmiset. Viestintää, Paavo, viestintää. Professori Thor Knudsen, olette nero.